Moikka moi, tervetuloa katsomaan, kun pelaan täällä. Ajattelen pelaa täällä Mega Liigaa, mutta mä onnistuin yhden pelin häviä tuossa ajalla, kun myöhästyi alusta. Oli kaikemassa vähän mehua ja sitten mä olin jo hävinnyt pelin, mutta eipä se nyt mitään, se on vaan noita vahvuuslukuja vähän tippuu. Mä olin nyt vähän myöhässä, joo. Tää nyt liittyy vissiin uudelleen, kun mut heitettiin pois. Okei, meillä on LC Sonekin pelaamassa, hyvä niin. Joo, nolla tosiaan näyttää, kun meni hake juotava ja kisa oli ehtinyt alkaa ja silleen kaikki. Mut, kiva kun tulit tänne katsomaan ja katsotaan miten täällä suortunarilla menee, eli minulla. Saanko hyvin tunaroida? Rahliene aloitti tuossa jo voitoilla ja näin. LC Sone, Aatuki on pelaamassa ja minä. Nyt alkoi peli. Testää näytön kanssa nyt sitten tänään. Olisiko sitä vähän... Oho. Kiokia, no sen hänen kanssahan me ollaan pelattukin tiukkoja pelejä. Yrittää tätä näyttöä vähän paremmin laittaa tuossa. Niin, katsotaan tämmönen flankkihyökkäys täältä. Se heti vähän pelästyy. Oho. Sitä pitää nyt tehdä kuitenkaan. Missäs me nyt ollaan? Tuolla noin. Mä no-boilen täällä. No, se pitää. Nyt sekin haaruka. Vähän heikkoa multa. Lähetään tonne, katsotaan, se ei huomaa noin. Tässä voi pelata aina D5, mikä ettei. Tämä tuntuu ihan järkevältä. Vähän tämmönen heikosti. Se vei epäillä. Oho. Mulla olisi mahdollisuus johonkin mielettömiin taktisiin älyväläyksiin. Joo, ehkä mä haen ton älyväläyksen tuolta. Tuolta sakilla haetaan älyväläys. Tätä se ei sotilalla. Ja sit varmaan lähetillä pois. Ei kyllä toi oikee. No nyt se ehkä näkyy aika hyvin toi näyttö pahoittelun säädöstä. Poppuduu. Ihan hirveä asema kyllä. Vedään. Leikuninnattarella kuitenkin. Mä mietin, että haluuks sen tehdä. Näköjään halus. Se voi joskus tulla tänne ja uhata mun lähettiin, mutta se ei ehkä nyt ole kovin hyödyllistä. Jos melkein lyödä ja sitten tää joku kiinnitys siirtä. Pidetään nyt toi E4. No nyt se tuli tekemään se haarukan. Mullakin oli haarukka, tai ei mulla haarukka, mä suojasin vaan kovasti. Mitäs mä nyt keksin? Se on hyvä kysymys. Mitäs mä nyt keksin? Lähetti suissa ja ratsu tuolla ja asemaa heikkoa. Ei mene hyvin, mutta ei se mitään, tätä se tiesi. Näissä on aina se, että pitäisi löytää se sitten vähiten huonoin. Onko tämä sitten vähiten huonoin? Tämä voi olla vähiten huonoin. Tämä voi just olla sitä vähiten huonoin. Ja sitten me lähdetään tuonne sitten survomaan tuota ratsulyä E5. Katsotaan mihin tämä riittää.
Kyllä Diakia on saanut aika hyvän pelin tässä. Hyvän peli on saanut, joo. Olis toi sotilas. Halutaanko sitä nyt hakea edes? No, miksipä ei. Tämä on tämmöinen hauska muuden vastaan. Lähti tuohon, mä oon sitä, lähti joku voi sitä mahtavaa uhraksi GS8 ja sitten sillä idea, että mä voitan tuot kaksi upseeri tornista ja sitten tekee tornike yksi shaki ja sitten mä vaan häviän tämän. Aivan loistavaa peliä, kyllä joo. Onks mä nyt niinku iloinen, että se on tuolla? Sovitaan, että mä oon iloinen. Sovitaan, että se sai mut iloiseksi. Niin, onks toi hyvä paikka lähetellä? Näyttää syvältä. Tämä on vähän heikkoa, mutta näille mennään. Sotilasupseerista. Palaamme daami E2 ja ehkä pelaa joskus torri B1, torri B3 ja sitä häröille jotain. Tuo, se ratso on kyllä vähän asia, eikä se tornikaan niin ihan mairitteleva ole, että sen puoleen. Haluatko tehdä tuolla jotain? Halusit tai sitten ei halunnut? Ihan varma, halusiko hän tehdä sille jotakin. Onko tuo jotain sille tekemistä? Mä voin jopa huota lyödä tonne jossakin määrin ja sitten vaihtaa daamea ja sitten... Niin kuin nyt. Ei kun, ei se nyt ei toimi. Lyhän tonne ja sitten lyhän tonne. F4 toimiko? Ei. H4 toimiko? Huoneelle ei tähän tornin G7, sitten lähdetään häröilemään. Mutta eikö tämä nyt voi toimia? Tämä nyt tämä sotamies, mitä se tuo tornille tekee? Daami voitaisiin tuoda suojaamaan. Varmaan kannattaakin samaan uhkaa sitten D2 siirtoa. Pitkä tornitus suutavasti, ei tässä nyt ole aikaa jäädä miettimään. Tämä on vähän tämmöinen erikoinen asema. Pikkasen jännä asema, mitä tässä pitäisi tehdä ja kenelle ja kaikkea muutakin. Voisi on palata C4. C4, niin sitten se tulee daamilla C6 tai... Siis me löydä tuo lähetti pois, mutta ehkä se ei ole hyvä. Onko F4 hyvä? En oikein tiedä tästä mitään oikein. Aika vähän aikaakin vielä. Mikäs tää oli tää peliä? Se on hyvä ehkä selvittää aina välillä. 3+2, eli ei ole mitään hätää. Mitään hätää tässä ei siis oo ajan suhteen. Oho, se ei sotilaa kamattiin. Vähän ikävämpi yllätys. Ainakin jossakin määrin. Mitä mä voin tehdä? Häh? Mä voin tehdä mitään. Häh? Siis mä hävisin. Aika nerokas siitä. Oliko se joku siitä? Mä en nähnyt vaan mitään. Ai niin joo, se uhkas vieläkin sitä Mattia. Joo. Mitä se voi niinku tehdä? Joo. No, Kiakihan nyt on matkalla voittoa. Ei siinä vaan mitään. Mikäs siinä? Aina voi voittaa. Ainakin joka kerta. Ai siellä oli semmonenkin vielä. Sitäkään huomannut. Sitäkään mä en niinku huomannut. Joo. Syötin torni, mutta ei sekään. Aina sitten tippuu vielä torni tuolta näin. Jos se haluaisi sen hakea. Oi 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 oi. Työkkäykseen. Ai se on tuolla sakki. Ei se ei tehnytkään sitä. Oo. Hyökkäykseen. Tässä nyt meinaa. Meinaa jotain.
Heikkohan tää on, mutta ei se maha mitään. Se antaa nyt yhden nappulan, jotta se saa sen takaisin kohta. Joo joo, onko se joku Darmshokki? Joo. Ei se tehnyt sitä. Ei sitten. Nyt mä annan sille vielä kiinnitäksi. Tuiko hieno patti tästä. Mahtava patti vielä tuosta näkertää. Noin. Hyökkäykseen. Hohojakka. Eikö se ollutkaan Matti jo? Patti oli tosi lähellä. Ei, ei nyt suin oikein mikään tossa, että... Sen suin oikein mikään tossa pelissä, mutta... Että... No, aina voi mennä vielä huonommin. Sitä odotellessa. Mä otin kyllä 7. Meillä on kuitenkin 4 pelaajaa ja ollaan täällä hännän pohdimmaisena. Chesnikolas on pelaamassa. Hieno homma. Hyvä, hyvä. Hyvä, hyvä. Aika kovat luvut siellä kyllä on Chesnikolaksella. Joo. Tuommoinen E3. Siellä Kollenkiilla ajateltu pelata. Tai sitten tämmöstä Jobava-systeemiä. Sehän on ihan kovaa GM-kamaa. Onks tää sen linjalla jotain? Ei tää kyllä oo yhtään mitään, mutta... Kuvitellaan, että siellä olisi jotain. Onks tuos ratsulla tuohon? Onhan se mahdollista. Ei ollu. Jätti keskustan ja ajatteli tehdä jotain ihan muuta. Aluksi vaikka lähetin B1. Onhan se mahdollista, joo. Ei, se haluat mä lyön. Okei, sopii. Sopii miulle. Ja sitten pelataan tommonen ihmekoukku. Varmaan se joku torni tonne laittaa sen linjalle sitten ratsu E4 ja sitä rataa peli jatkuu. Ehkä mä tuon lähetin F6. Ja sitten mulla on toi ratsukoukku tuolla. Oho! Se oli kyllä vähän rohkea, kun nythän... Ei kun mä menisin syöttääkin tosta nappulaa. Eikö tää näytä silti ihan hyvältä? Tehdään se. Näin. Torni kakkosivillä voi tulla tonne. A2. Ja sit on kaksi nappulaa suissa. Tai mä en tiedä, onko toi suissa, kun se voi aina paljastaa tuon lähetillä. Mutta kuitenkin sen voi lyödä. Joo. Napattiin yksi sotilas. Mulla on vapaa sotilas, sit mä pelaan noin, niin sit toi alkaa olla heikkoja. Hello, hello, our boy. Hello, hello. Good evening. Pitäis mä sitten... Ehkä mä haluaisin vaihtaa kohtuun pois, mutta sitä enää mä haluun tota... Laittaa torni tolle avoimelle linjalle ja... Ja sitten voisi sitä uhata ja
katsoa, miten se aikoo mennä ja aikooko se mennä mihinkään. Ja nyt sitten on aika hyvä tilanne. Aha, mä oon yhden pelin pelannut ja hävinnyt hänelle. Tälle vastustalle aikaisemmin. Et ei voi olla ihan kuka tahansa vastustaja. En mä tiedä, onko tossa mitään järkeä, mutta näin mä nyt pelasin. Oho. Niin, se haluaa mennä eri versiin lähetteihin. Jos mä syön, niin sit se pelaa Antti tonne ja sijoitan mun asutilaan. Mä en sitä halunnut sitä tapahtuvaksi. Mut toi idea tästä mennä tuolla sen jälkeen. Ja ehkä mukaan F5 myös. Okei, ihan esti mun F5. Mä tähän kuitenkin F5 pelaa. Shakki. Mutta eikö ne niin sano, ettei kukaan kuole yksi shakki. Toinen plop plop. Sotilaita tippuu kuin marjoja. Nyt tippuu vähän muutakin taas. Pari upseeri suissa ja pelaa torni tuohon tuolla välishakki. No sit mulla on torni suissa, mutta sit mä oon pelaa torni F3 shakki. Se pelas näin. Joo. Vähän tämmönen ehkä vähän turhan varman päälle tää mun pelitapa. Tääkin varmaan voittaa. Niin se oli sakki, totta. Totta, jotta. Tässä nyt on suojaa. Mä voin palata noin ja sit mä voin tehdä halarivipumaatti. Ehkä mä teen sen silleen. Niin se varmaan kannattaa tehdä. Uhkaa halarivipumaattia jo nyt. Se esti sen. Aika ovela kaveri esti sen. Joo. Hei, me siirryttiin johtoon. Aika kova juttu. Olen niin kovin pelaaja. Pääsin vielä pisteelle jopa. Onks meillä 50 pelaajaa? Oletteko sitä pelannut pikasakkiä kesällä? Have you been playing Blixt in the summer? Leidikki. Jännä leidikillä luvut alaset, mutta onhan se aika kokenut kaveri. Luulen tietäväni, kuka hän on. Pitkässä vissiin on tullut voittaneeksi hänet. Tällaista vähän niin kuin olisi normishakkia. Vähän niin kuin olisi normia. Lähetti shakki. Se kaikista vaarallisin shakki. Mm.
Ratsu A6, aika yllättävä siirto. Haluaisin estää, että siihen ratsu ei päästä tuohon D7, mutta näinhän nyt sitten päätti pelata, juu. Haluanko mä nyt... No mä nyt pelän sen tänne. Sitä ajetaan se pois. Ja pikkuhiljalleen tässä parannellaan. Lähetti on vähän vaikea. Oikea nappula. Tämä ratsu nyt voisi vielä parantaa sijaintia. Pelataan nyt tähän. Ehkä mä oon lyömässä, sitten pelaan toisen ratsun tuohon ja sitä kautta sitten hyökätään. Voitaisiko pelata tänne? Eikö toi jotenkin tuntuu luonnollisemmat toi E4-ruutu kuitenkin. Ja. Mitäköhän mä nyt sitten... Tätähän mä niinku suunnittelen ja sitten totakin mä voin suunnitella ja... Pitäisikö olla torni E1 ehkä ensin? Eli ne voi olla monissa muodissa ihan hyvä paikka. F6, okei, okay. Se on aika jänskä. Kuitenkin jotenkin houkuttelee mua pelaa tuota. No, pelataan näin, eikö sä voi tälleen pelata, sitten pelataan G15 tota kautta. F5 voi nyt kyllä pelata, näin se meni lyömään nyt tästä H-linjaa. Sieltä voi yrittää hyökätä. Hän löi, aika rohkeeta. Tähän täytyy olla nyt tosi hyvä. Nyt mä uhkaan tuolta noin pari siirron mattiin. Ahaa, hän esti sen tällä tavalla. Okay. Kääntää nyt on tämmönen aika perinteikäs lähetin avaus on hyvä. Ratso on tulossa tuonne E6. Sitten täällä lähetti on kolme jossain muuna, missä kaikki aukeaa. Alkaa olla peli valmiina. Niin. Koska se äsken tuo ratsu ja kuski on ollut ihan hyvä. Aina kiva, kun on tällainenkin tämmöinen välisiirto. Ihan miellyttävä välisiirtona. Siellä voisi tornin hakea, haetaan nyt se. Mut sitten... Ratso tuolla, lyödään nyt toi. Koska se tulee daamin vaihto, niin sit toi... Eikö hetkenenhän se jäänytkään toi. Pitäisikö tehdä kun ratsusakki? Ei nyt ehkä. Ratsusakilla saisi jotain aikaiseksi, mutta ei mitään kovin vaarallista. Joo, se sai ton lyötyä, se täytyy myöntää. Niin, ratsu E6. Laitan lähetin varmaan väliin. Lyön ensin tuohon ja sitten mä en tiedä tuossa ratsu G5. Mulla vähän sitten onneksi ei pelannut sitä. Janne kysyy Blixti kysymyksen. Kaikkien huojentavana asianhaarana kerron, että en ole tulossa.
on tulossa joukkue Blixteihin. Huomennahan ne alkaa, juu. Vähän tämmöistä ihme häröpeliä mulla, mutta tää mun shakki on häröilyä. Ja teltalla telttashakkia vai sellaista. Aika heikkoa tää mun peli on ollut tässä viime aikoina. Ei saa kertoa kenellekään. Heikosti on tullut pelattua, juu. Tuonne tulossa hyvin. Hyvin on heitellyt kyllä, joo. Pitääks tässä alkaa jo mennä kohti tasapeliä. Ruvetaan mennä kohti tasuriin, juu. Tää voi olla, no on se kyllä, jotenkin taas onnistui tässä sählää. Jotenkin mä onnistuin, otin laadun ja pelasin sitä aika heikosti. Laadun otin ja pelasin huonosti. Tasurin sain. Oli mulla ihan niinku kaikki. Ja siinä vaiheessa kun pelasin sen lähetti H3, niin se ratsujen kuus olisi varmaan voittanut heti. Pelasin sille tarkat siirrot, jos minun löytyy, mutta onneksi olkoon. Tässä olikin osaa. Oletetaan, että se on hän. Niin. Harmi. Kenen kannalta tämä on harmi? Pelas Karokan, niin se on... Taas vähän näkyy, miten näkyy. Karokannia. Lähetti D3. Onko tämä tämmöinen, että voi pelata silleen aika lailla automaatti siirtoja tässä muunnelmassa? Se voi olla, että tämä on vähän tämmöinen automaatti movejen pelaamista. Tässä mä kerran menetin yhden sotilaan kuvassa, sitä löi B8 ja sitten se pelasi Damianalle shakki, haki A7. Peli kyllä päättyi myöhemmin tasan, että mä sitä kyllä voittanut muistaakseni. Nyt on aika hyvä center. Aika hyvä keskusta mulla. Mutta sekin voi olla vähän shaky keskusta. Miksi antaa sotilaa? Mulla on niin ymmärtämätön, mä haen sen sotilaan. Voi ehkä tota voi yrittää. Mulla on tällainenkin muuta. Pikkasen järjestävä välillä tuommoinen siirto. Tullaan täältä. Uhkaamaan mun lähetti. Pysytään täällä diagonaalilla. Musta on se parempi diagonaali. Tärkeämpi. Nyt on ratsu F5. Näyttää hyvältä. Tosiaan mulla on noin nappulat aika mukavasti tuolla ätäkissä. Katko olisi kiva. Eipä toikaan, siellä on yksi välishakki kyllä, mutta haittaaks toi mitään, jos mä... Ja se vähän toi voi tippuu. Tehän toi. Tää voi olla ehkä huono tää E3. Löi sen pois, okei. Okay. Ajattelin lyödä ensin ton. Sitten ton. Sittenhän matin. Silleen mä sen aattelin tehdä. Se taitaa toimia. Sitä nyt ei saanut syödä tota
Ei ole saanut syödä sitä E3:a. Jeejää. Aatu vetelee aika hyvin. Aika kova nuoreksi kaveriksi, aika kovin hyvin vetelee. No nyt on taas kiia. Täytyy katsoa, jos saisi vähän paremman pelin kuin viimeeksi. Vähän parannettua viime pelistä. No ehkä tämä D4 on ehkä vähän parempi. Niin, mitä se sille hepalle tekee? Suojasi sen. Nyt jos mä pelaan lähetin F4, niin se pelaa ehkä ratsu G6, mutta jos pelaan F4, niin ratsa on pikkasen ongelmissa kyllä. Tuolta hyppii edes takaisin. Ja F6 aina hyvä. Olisi kiva tehdä joku matti. Ei se ehkä ihan heti mattiin löydy. Aikooko se lyödä se jollain pois ja millä? Vai se G-llä lyö, ei kun E-llä. Oho, täällä on vähän näitä heikkoja sotilaita. Ai, pitää niitä suojella. Vähän outoa, kyllä tässä oli varmaan niin paljon tarkempia siirtoja, että huijaa, mutta näillä mennään. Ohjasta lyönti on sallittua. Täällä on tää diagonaali jotenkin semmonen tavoiteltavissa oleva. Onko siellä tommonen? Näin mä. Tollanen. Mähän menetin mun kuningattare. Hertti leilaa sentään. Mä katsoin, että mä oon sen pitänyt, mutta siellä oli kaksi heppaa. Tää on nyt ihan oikein kyllä. Tää on ihan oikein mulle. Menee kiia vastaan tänään aika loistavasti. Tää on ihan oikein. Näin se pitää mennäkin. Kaksi tappio jo tulossa ja varmaan kolmas kehtii tulla. Ja oikein hyvä siirto toikin. Niin niin. On se kyllä aika uskomatonta. Syötin ilmaisen daami. Se on shakki. Varmaan ihan hyvä siirto. Ei, se meni tonne. Tossahan se hyvin suojaa. Voihan se aina jotain vähän uhrata takas, koska onhan tää nyt aika hirveetä. Tolla lailla vähän uhrattiin takas ja kohta voidaan laittaa ratsu väliin ja uhrata sekin. Ja ihan hirveetä on. Tai jotain ihan kamalaa. Jotain ihan hirmusta. Hirmusta peliä. Mulla ei enää vaan torni vähemmän, tai mulla vähemmänkin kuin torni vähemmän, mutta ihan hirmusta peliä. Jee, jee. Hertti leilaa. Mulla on melkein kuin pitkä aika on paras asema pitkään aikaan, just niin kuin nyt. Ai, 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 ai. Täältä joku hurja hyökkäys vielä. Ihan mieletön hyökkäys vielä. Tulossa ihan täältä jostain. Ihan hirveetä.
Skiakialle. Onhan tämä ennenkin hävinnyt sen puoleen. Hei, mä voitin kuningattare. Vauchi wow. Upea juttu. Eiköhän tää tässä, niin päästään pelaamaan jotain järkevämpiäkin pelejä. Mä näin sen F3-idean, mutta mä en kattanut, että siinä on kaksi eppaa, jotka sinne voi liikkua. Todella hyvä avaus, ja sitten mä rupesin pelaamaan jotain ihan sitä sun tätä. Esa 6-6. Mä näen kyllä varmaan, että tulee sellaiset settiä täällä, että tuloksia, että aikko hieletty. Sieltä meni sotamies. Oho, toi on vähän ehkä erikoinen tommonen siirto, joka tulee vähän tuolta niinku puskan takaa. Se on aina vähän tollanen yllättävä. Din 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 din. Mihin se tuolla ratsalla aikoo mennä? Saako mennä tuonne? Selvä. Tämä selvä. Just joo, lähetti väliin ja peli olisi vielä jatkunut. Tänään on kyllä mahdollisuuksia näköjä Matinkylällä pärjätä. On nää kyllä pelit mennyt aika heikosti. Hertti leilaa sentään. Hyvä, kiia. Tää on just hyvä. Tää on ihan oikein. Täällä on tänään pärjätty, niin miksi jatkettais samalla linjalla. Tämä oli nyt sen verran hyvän pelin mä tästä sain, että on mä sen verran tyytyväinen. Otetaan nyt nuo ilmaiset temmot tosta pois. Ja ilmaiset temmot otetaan pois. Niin mikä se tästä menee? Hyväks muutu. Ja sit vaikkapa, no miksei ratsua kehittäisi ja sillä lailla. Se voi pelata E6 niinku tulikin, mutta se vaan, että haluatko sen lyödä? Se on sit mun mielestä se tiukempi kysymys, että onko se oikeasti lyömässä tonne. Onko se oikeasti lyömässä sinne sit kuitenkaan? Että haluaako se sinne survasta ja lyödä. Juupa se juu. Halus lyödä. Lyö hepalla. Sitten jos se sen haluaa lyödä, niin sekin on mahdollista lyödä. Aha. Toi on vähän ehkä hurjempi. Astetta jännempi siirto. Olisiko siellä voinut tehdä jotain hienoa ratsusakkeja kuitenkaan? Nyt on sitten aika hyvä asema. Eihän nyt toi lyhyt torritus tuli sekin tehtyä. Sitten lähdettiin jonnekin ja torni se yhteen ja ratsu jonnekin ja sitten hyökätään tuolta noin C-linjaa pitkin. Jotain sellaista. Sen haluaa avata. Onko aika rohkeeta ottaen huomioon nämä chanssit, mitä täällä on. Nyt tässä voi tulla mun peli. Oho! Sitten teki haarukata, mä en huomannut edes. Vai niin? Joo, aina sitä voi vähän uhrata. Aina sitä voi vähän uhrata kuitenkin. ihan hirveet sakki.
tai shakkia. Tähän niinku, no en mä tässä vielä daamia ole kyllä syöttänyt, se on sitä ihan lupaavaa. Daamia en ole vielä syöttänyt. Tuonne ukko ja tuonne olisin lyömässä ja upseeri on vähemmän. Mähän löi sinne, okei. Löydäs daamilla. Sitten torni tulossa ja lähettiin ja on niinku kaikki tulos nyt aika hyvin tossa noin. Ei tota voi syödä oikeesti. Oikeesti ei voi sitä syödä. Tuota ei voi syödä, sen nyt sanoo. Jo semmonen pieni tota pelisilmäkin sen sanoo, ettei näin voi shakkia pelata, mutta kyllä se on laillista. Se laillista on nyt, olisi tuossa toi torni C5. Eikö lähti C5 on tulossa, mutta ei sen tarvii niin vaarallista olla. Sieltä se tuli kuitenkin pois. Mitäs sitten? Niin, mitäs sitten? Shakki. Tuolla on yksi sotilas suissa, tuolla on toinen. Ehkä mä ton syön. Tää on vähän semmonen, mitä pitää vähän katsella, että näin. Tai mitä pitäisi tehdä? Lauri on täällä. Joo, no mä tuun kohtaan tuon pelin jälkeen pari minuuttia. Niin, pitää kohta tommonen pieni tauko. Taukojuttu. Lyöksä mä tonne? En ehkä. Lyöksä mä tonne? En ehkä sinnekään, mutta tää näyttää ihan kivalta. Tää näyttää kivalta, kyllä. Ja sieltä tuli shakki. Se näytti hänelle siis kivalta. Tähän ehkä. Daamin sisään tulo. Pitää alkaa kyllä pikkasen kohti jo vähän sen niinku säätämään. Toi oli niinku haarukka. Mitäs tässä voi tehdä? Jänskä tilanne, mutta eihän toi nyt haittaa, jos toi menee. Kun mä saisin jotain peliä jostain. Tuolla on Matti uhkaus, mutta haittaneeko sekään mitään. Kai mun täytyy tätä lähteä uhkailemaan, vaikka tuolla joku shakilla menee. Joku menee shakilla, mutta haittaako se yhtään mitään, että shakilla menee joku. Joku nappula. Ja vähän ikävämpi, jos toi menee shakilla, sit siinä on kivaa. Tätä en halua shakilla antaa. Uusi shakki. Onko tää ikuinen shakki? Ollaanko me löydetty ikuinen shakki? Se on aika jännä, jos tästä ikuinen shakki löytynyt. Ikuinen shakki. Mutta en mä voi niinku antaa, että lähettiin shakilla. Täältä löytyy vielä shakki. Joo, aika hurjaa. Nyt se tuli sinne vaihtamaan. Mutta tota, mitä? Mitäs se nyt tekee? Eihän tää nyt tuo mistään kotosi. Miksi se näin pelasi? Eikö se olisi vaan pitänyt vaihtaa noi daamit? Nyt mä yritän täältä lähteä karkuun hirveet vauhtia lähden haneen. Shakki. En oo ehtinyt laskea näitä yhtään. Mut mun mielestä nämä shakit on niinku loppumassa. Ihan hirveä peli kyllä, jos mitä voitan, niin torniväli, eikö se on nätti?
Mä tykkään tästä siirrosta. Eikä saa tuotsakin? Ei. Ei noin. Saa tuotosakin. Ei näin. Nyt se tekee tuotosakin. Ei näin. Saisi kuitenkin sen sakin. Vai saako? Mä voin laittaa lähetin väliin. Mä laitetaan. Joo, hirveetä. Ihan kamalaa shakkii. Ihan hirveet on. Joo, joo. Ei kai tässä auton mukaan sählätään. Sählätään. Ja kokeillaan tota, ja se meni lyömään, joka tarkoittaa, että ei ole niin vaarallista mulle enää. Oho, se antoi uhras tosta. Uhras ton, ja nyt taitaa tulla ikävä äiti. Onks toi hyvä toi shakki, tornishakki? Tornishakki noin tornin väliin shakki. Mä en saa ikusakin siitä vaan. Tommonen siirto. Ja shakki. Shakki. Matti. Sillä lailla. Joo, mä pidän tässä pari minuutin tauon, tuli tässä kyläilijä kylään.
No niin, nyt mä oon takaisin palstoilla ja takaisin turnaukseen. Miksi siinä alkanut peli? Oli näköjään. Sori Jimmy. Mä aloitan mua mielestä, että pidä taukoa, mutta en mä osannut laittaa edes sitäkään vähän nopo. So if you are playing on these teams, Finnish teams, then I take challenges when computer randomly chooses to play against me. Joo joo. So this is team competition and my opponents are Kiia Kiia again. Nice. Tästä tulee Kiia Kiia team tournament ja aika heikkoa peliä ollut ainakin multa. Mutta tästä avauksesta mä oon kyllä tykännyt. Tästä mä oon kyllä tykännyt kovasti tästä avauksesta. Joo. Tosi kiva avaus kyllä. Yeah, see you later, alligator. Tästä voi tulla aika jännä, jos mä pelaan ratsu F3, koska se lyö. Mulla on toni ja mihin se heppa meneekään. Can be very, very exciting. On tää aika hurja avaus. Siellä on shakki kanssa. On tää kyllä aika erikoista, juu. On tää vähän outoakin vielä. Tai erikoista tää vähän outoa. Strange and bizarre. Tuollakin on toi suissa, toikin on tuossa suissa. No ehkä mä pelaan vaan näin. Let's go and claim that pawn. Tekis mieli pelata toi E5. Mihin tää nyt johtaa? Where is this heading? Tuolla on joku torni suissa, mutta ketä nää kiinnostaa yhteen tornit? Tornit on niin pieniä nappuloita tässä meidän peleissä tänään ollut, että eihän tässä niinku torni tunnu missään. Yks torni sinne tänne, niin on vaan pientä tuommoista silmänlumetta. Eihän tässä nyt torneja laskeskella. Mä niitä torneja laskee. Ai niin, se oli suissa. Se oli kyllä vähän dummy. Sehän on ihan suissa toi sotilas. Saaks vastustaa lähetin kanssa tehdä tornituksen? Olisiko se sallittuu? Se voisi olla ihan hyvä siirto, jos se olisi sallittuu. Se olisi ihan kiva. Tähän on hirveet shakkii kyllä. Awful chess. So awful chess. Sieltä haki yhden sotilaa. Tätä voisi vähempää kiinnostaa. Yksi sotilas. Ai siellä on shakilla mennessä toi. Ah, hirveet sakkii taas kerran. Miten me osataan? How can we do this today? We are playing like super idiots.
Ai ai ai, sori Kiia, Kiia täällä. Ja... Ollut, mä oon ollut vähän tässä puolikuntoinen ja henkilö kun katsoo näitä siirtoja, niin kyllä huomaa. Ihan järkkysakkii tänään. Jos mä kyllä voittaa tänään, niin ei ainakaan sen ansiota, että tuossa pelon jotenkin hyvin. Tämä on ihan hirveetä. Hirveet chipa-chopaa. Joo joo, siellä on joku ratsukin siirto, mutta tää kiinnostaa. Eikö siis sähän asuista? Daami. Damn it. Aikooks sä haluu niitä vaihdella nyt kuningattariin? Voiks ton pelata? No on se laillista. Niin niin. Kun ratsusakki ihan mieletä siirto kohta tulos täältä. Siis so bad. Oho, et tollanenkin oli sallittu. Ei näistä kohdata yhtään mitään selvää näistä asemista. Joku hetkinen toihan, niin pakottaa daamien vaihdot, se ei olisi mulle kiva, mutta siihen me ollaan menossa. Siihen me ollaan menossa. Onko se joku ratsusakki? Mahtava, upeeta, ei mitään. Joo, ei kai tässä nyt vaan pitää vaan tyytyä. Ja onhan nämä melkein nämä nappulat tasa, jos on torni vähemmän. Eihän se nyt vielä kovinkaan selvä tilanne. Se torni vähemmän on vaan. Joo, sitten lähdetään tuolta ratsulla hourimaan. Houreilemaan. Vai lähdetäänkö sittenkin tosta houreilemaan? Titti. Tuo oli vähän mitä mä toivoinkin, kyllä. Vähän tällaista sekoa mä toivoin, että tässä tulisi. Niin. Ja täällä tapahtuu. Me emme nyt tiedä oikein mitä täällä tapahtuu. Jotain täällä tapahtuu. Jotain täällä kieltämättä varmaan tapahtuu, juu. Sieltä uhataan ja silleen. Eli toi tulee ratsusakki. Tulee ratsu G3 takaisin. Ja pitäisi sitten pelata A3. Sitten tekee lähetilleen vähän spasee. Joo joo. Hetkinen, syötiks me tää? Ehkä en ihan suoraan mitään syöttänyt, mutta ei nää vaihdotkaan mun asemaa kyllä paranna, juu ei. Ihan kamalaa. Siis so awful. Oho, sekin vielä. Syökätään. Ihan siis, nää niinku pelit on ollut niinku ihan järkkyy tänään. Siis ihan oikeesti nää niinku ihan horror chessi. Ihan horror chessi ollut tänään kyllä nää pelit, että tää on ihan horrori kyllä. Se uhras vielä tornin ihan mielettömän hienosti. Tää on ihan upeat shakki. Ihan horrori kyllä tänään.
Ihan horrori, eikä tuo spattiikaa, sekin vielä. Ei tule spattia tässä näin. Ei tule spattia. Jai, siis niinku todella tyhmää ja huonoa shakkia. Siis todella huonoa shakkia. Ai ai ai. Ei voi pelata vähän huonosti. Mut tota, mä nyt otan sen. On ollut tässä toipilana, niin otan sen sitten sen kautta sitten toipilla syynä, että pelit ei suju. Eli heijaa. Ai ai. Otetaan lähetti pari ja ollaan tosi iloinen. Ollaan iloisia, kun saadaan lähetti pari. Huippu iloisia ollaan. Tässä meinaa vaihtaa nappulaa. Onhan se sallittua. Huhhuh. Ja Kihan kanssa on ollut vuosisadan huonommat pelit tänään. Todella heikkoa shakkiin. Mm-hmm. Muita vasta on ollut sentään semisiedettävää shakkia, mutta nämä on kyllä ollut nämä Kihat kyllä ollut aikamoisia. Pitkä tornitus, mikä siinä? Se on ihan sallittua. Nyt mä vaan toivon tätä näin. Sitä mä nyt vaan toivon. Sitä mä toivon kyllä, että se tulisi, mutta ei tullut. Ketä ole se pelannut sitä? Olisiko nyt? Olisiko mitään? Mä pelaan kohta kuule A5-asista pelasta. Ai niin, tossa olisi muuten voinut äsken pelata. Lähetti johon 7, näin daamikin 6. Mm-hmm. Tota. Meillä on taas tommonen, katsotaan syöksä sen pois. Onko se ihan innossa, että sai sotilaan? Se varmaan pitäisi olla ihan innossa syömässä sotilasta. Se voi palata F5kin ehkä. Joo. No nyt, ai niin, mä en saa tota. No, pelataan tälleen ja sitten mä haluaisin tulla tonne, mutta mä en pääse, kun se daami vielä uhkaa sitä. Mä pelaan sitten näin. Ja sit mä en tiedä, mitä mä sitten, mutta siinä nyt ei ole mitään yllättävää sinänsä. Hän pelasi näin. Mitäs se nyt meinaa? Jotain se yrittää, joo. Se haluaa nyt vähän vaihdella. No ihan hirveän näköinen asema taas kerran. No, mulla on tossa ruutu ja mä yritän päästä. Jos se edes on hyvä. Niin. Ja mitäs sitten sounot? Mhm. Tänään nämä pelit on kyllä, niin siellä on toikin Damia 6 idea tuolla muhimassa.
Haluaiskaan se vaihtaa kuningattar, että sekin on kyllä varmaan aika hyvä hänelle. Voitman ei kannata liikaa sitä suositella. Joo. Tämäkin kyllä aikamoista pelailua. Silloin niin jossain vuonna Salarivin Mattejakin vielä tuolla noin. Niin. Sekin vielä. No niin, nyt alkaa jotain tapahtua täällä. Hyvä niin. Se voi pelata torni tänne, jos se haluu. Eikö mikä toi kuningattari tänne, jos se haluu, mutta ei se halunnut. Mitäs se haluu nyt tehdä, nyt en ihan ymmärrä. Se olisi pelata noin. Okei. Okay. Fine with me. Se on hyvä targetti. Nice targets. Nyt se vaan häviää. Ja se vaan häviää, mutta sehän on ihan hyvä juttu mulle. Se on ihan hyvä juttu mulle, jos se häviää. Näin ja. Sillä oli ratsusakki kuitenkin vielä. Ja noin ja noin ja. Joo, eikä se tästä hoidu. Tää hommeliini, vaikka se nappulaittaa on ihan tasaan. Ei oo enää. Nappuloihin tuli juuri semmonen korjaus. Nappuloiden määrään tuli juuri korjaus. Okei, sain uuden seuraaja. Twitchin kiva. Tere tulemasta. Tere tulemasta vaan tänne, joo. Dittidi. Onkohan tää vähän vaarallista? Onkohan tää vähän turhan vaarallista mun kannalta? Oho, tuo on aika erikoinen. Aika erikoinen oli tuo plani. That plan was quite strange to me. Aika hirveet tosta. Mulla on jopa yli 2200 luvut. Ihan, mutta mati kyllä porskuttaa. On se kyllä kaunista. Mm-hmm. Siis, hän siis sanoo kyllä, että no, eipä toi pikasakki mulla epäillä joo ja ehkä ihan viisaasti jätä joukkoon pikapeli SM-kisat väliin. Varsinkin kun mä oon tosiaan sairastellut aikaa. Aika lailla nukkunut huonosti ja kaikkea, niin sitä se teettää. Tämä on kyllä nyt kyllä harvena se heikko sakki. Eli jos katsoo tänään, niin 1959 tai suorisluku. Okei, siellä oli kaksi semmoista VO-häviöä, kun en huomannut, että... Mutta Kiaki on kanssa ollut mennyt kyllä tosi huonosti tänään. 4 peliä on yhden voittanut. Joo. Jimmy Ooki. Okei, olisin mä varmaan muutenkin hävinnyt, mutta tota... Mut. Joo, tuli luovutushäviö. Mä saa edes niinku pitää taukoa kaikissa kisasta. Noniin.
Onko siellä joku menossa muu kuin Janne on takaisin, niin onko joku menossa blipstaamaan huomenna Seinäjoelle? Sieltä tuli tollanen. Onko tämä taas näkynyt huonosti toi pelilauta? Tosi ikävä ja pahoittelun, jos kun näin on päässyt käymään. Kyllä ihan loistava H6E6-avaus. Pakko olla ihan loistava. Ihan huippu idea. Upseerit kehitetään ja näin. You can play chess, yes, but not against me, I think. So if you are part of these Finnish teams in Finland, this is called Mega League, this tournament. So if you have been registered as part of the any Finnish league, then you might play against me. If not, then this is League Chess. Can you spot there? It's kind of try to say League Chess. Do you play in League Chess? All right, nyt olisi hyökkäystä ja loppukirin paikkaa mulla. Ratsu tuli siihen ihan ilman mitään ihan vapaaehtoisesti. Mä olin tietysti pelaamassa täältä ja tekemässä mattia. So, do you play in Leeches? If someone wants to be part of my team on next Wednesday, it's also possible to play on my team. Which is now today leading the tournament, so we are super good. No niin, katsotaan mitä tekee. Se oikein voi lyödä, koska sitten tulee tuolta ja no, se teki sen kuitenkin. Eikö se ihan ratsusuojaa? Ei. Sauli. Pelataan toista. Katsotaan, voiko sitä pelata. Eikö sitten pelaa lähetti F3 ja sitten mä hävin taas lisää nappua. Okei, okay, ei sitten. Mutta jos se nyt pelaa noin, sitten mä voin pelata näin ja sitten voi mennä vielä tiukaksi tää peli. Vekunkaan, mutta sitten Vekku tietysti johtaa, se pelasi sen siirron. Koska jos tulee ratsu tohon, niin sitten mä taas saan ton tornishakin ja sitten voin saada jonkun mylly päälle, mutta katsotaan. Tuleeko täällä mitään myllyä? Mitäs mä nyt pelaisin? Nyt on se vähän critical position. Mä en nyt todellakaan halus vaihtaa noita näppylöitä lähettejä, mutta mitäs muutakaan mä voin tehdä kuin vaihtaa. What else can I do? Kiva tehdä, kun tämmönen vastakiinnitys, mutta ongelma on, että ratsu vaan syö mut pois. Se siitä vastakiinnityksestä. Pitäis mun vaan vaihtaa ja sit sinnitellä torni vähemmällä. Sekin aika kamalaa. Tää on kyllä kamalaa melkein joka tapauksessa. Tää on kyllä ihan hirveetä. Syötin sen tornin sinne G2. Joo. Eikä mikään tämmönenkaan käy, että yrittäis saada se syömään. En mä tiedä. Pelataan mahtava lähettisi. Ihan huippu siitä. Se pelaa torni G1, sit mä oon aika lailla lirissä. Voin nytkin pelata sen tornin G1. Mä voin pelaa muuten tohon noin vielä. Tornin G5 vielä. Heboilee voin siihen tulla vielä, että jos se sitä vaikka siirtäis. Nyt se tulee tota syömään. Okei.
Onhan se sallittua, juu. Jos mä tehdään joku tällainen ja vuota jotain edes. Mä uhkaan tosta ja... Tai en mä tiedä, uhkaaks mä edes, mutta... On ainakin laillista siirtää. Laillista on siirtää sitä. Nyt on ihan mieletön viritys tässä pelissä. Äsken mä olisin varmaan kannattu lyödä ja pelata toi E5 ja katsoa, missä se riittää, mutta se varmaan olisi pitkälle riittänyt kuitenkaan. Joo joo. Terrible chess. Oho, nyt jotenkin tuntuu, että nyt olisi niinku chanssiä. Voiko tässä avautua chanssiä? Lyönti ja sitten E5. Silläkin on toi oma mattikuvio tuolla. Jos meillä on lähetillä sisään sotilaalla, sit mä syön sotilaalla ja sit mä häviän. Mikä tässä on se pienin paha? Kai se on tää pienin paha, kun kelaat tätä näin nyt vielä. Ja sit toi E5, katsotaan mitä se keksii. Toi on suissa kyllä. Sit sillä on täällä näin se mattikuviot, mutta mitä tässä muutakaan pystyy tekemään, ei paljon mitään muutakaan. Ei mulla oikein ollut vaihtoehtojakaan. Genghis Khan. Ihan terribulia taas. Oho, sillä kun Matti uhkaski. No niin. Ja sen mä estän täältä ihan upeasti täältä näin. Ja sit mä tuun ja hyökkään. Joo. Sit mä tuun ja hyökkään. Ihan mielettömän hyvin. Onko daamisakki tää? Ei, veskuu. Ai se tuli hepala sinne. On sekin sallittu. Mulla on daamisakki. Pitäisikö tehdä? No tehdä. No kiva. Daamilla vähän päästä shakkaan välillä. Mhm, noin, okei. Okay. Ja sit jotain. Mitä mä voin tehdä täällä, hei. Ja tollanen, niin sit mä lyö ehkä tuolta pois shakilla tuon daamilla tuon. Tai lähetillä. Kyllähän tuo ratsu lyö fiist pitäis voittaa, mutta mitä tässä nyt voi oikeesti tehdä? Ei tälleen, vähän kavalaa. Ole hyvä. Ekku teki matimusta. Ei, siis nämä pelit tänään on ollut jotain ihan. Tämä on, niinku, tämä on jo jotain jo historiallista. Luvut tietysti tippunut, mutta se nyt on pientä juttua, mutta me on mätin kyllä johtaa. Ihan mieletöntä ja ihmeellistä. Minusta huolimatta johtaa. 18.97, vähän mä oon hyvä. Voittoprosentti 42. Upeeta. Ai. Mut kuulemma, se yksi mun seuraaja sanoi, että mitä huonommin pelejä, niin sitä viihdyttävämpiä nää on. Nyt on tullut kyllä viihdyttä sitä koko raha edestä. Opetuslapsi vastassa. No, katsellaan, miten se opetuslapsi pelailee. Joo. Ei. Hei, Haarukka. Ja ennen kuin me oltaisiin pelattu tämmönen peli ennenkin, että tulee ratsu tohon ja sitten tulee daami shakki ja sitä luovuttaa. Mä jotenkin semmoinen muistikuva, että mä olisin pelannut semmoisen pelin. En tiedä, onko sama pelaaja, mutta jotain muuta vastaan tullut. Kiitos. Upeeta. Tässä on tätä taitavaa shakkia. Very good chess, yes. Nyt mä vaan taas tuhkaan tulla ja mitä se voi tehdä? Anteeksi, nyt tuli jotenkin, ei ole niin kuin ehkä, anteeksi, tämä oli huonoa käytöstä, sorry. Mä jotenkin niin
hupaisa toi ratkaisu, että nyt mä voin syödä tuota torninkin vielä. Ja... Oi, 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 oi. Jotenkin niin hupaisaa, että kaikki annetaan. Se annettiin vielä ja daami väliin ja ihan huippuu peliin. Ai eikö siinä, ahaa, siellä oli tommonen. Mä en nähnyt tuota Vassaulia. Ja siellä on joku torni, mutta sitä mä en nyt kiinnosta syödä. Mä tein tuota Mattia. Kiitos. Oho, jakka. Siis 13 pointsia. Okei, mahtavaa. Mä oon valmis SM-liigaan. On jonkinlainen vaihtoehto, mahdollisuus, että mä pelaan SM-liigaa ykköspöydällä. Niin mahtaa olla hauskaa noille olla GMillä. Mikä tää on? Ei tää niinku päivällä ihan no, terkeä surkeasti. Se jos mä olisin Sakin SM-liigan ykköspöydän pelaaja. Nyt tuli huonosti väri. Kia sai tota... Sai tässä nyt sitten... Sai tässä nyt sitten valaakoset. Ei valaakoset värit sai nyt kyllä joo. Kyllä, kyllä. Onko se Matti? Ei ihan ollut. Aika lähellä. Olisi vielä hyvä, kun tulisi tämmöinen Matti tosta. On se aika huippuu. Huippuu, jos Matin saisi lykättyä. Joo, joo. No pitäisikö pelata nyt tuo ratso tuohon? Vai sitten... Vaan ratso. No, voi kai tuonkin saa pelata. Tuli tornitus. Näin, nyt siellä on paljastus. Sieltä on hyviäkin ruutuja. Okei, 5 voi olla ihan hyvä ruutu. Ei tullut sitä. Mä sain tuohon kiinnitykseen. Katsotaan, miten tää nyt menee. Mulla on nyt tuossa ratsu tuohon. Ja... Tai no, se ei kyllä vissiin voita mulle mitään, kun se vaan lyö sen pois. Pelaan tälleen, niin katsotaan, suojan tuon läheti. No nyt sit tokkoosa. Nyt tekis mieli kyllä tehdä sitä sun tätä ja tota. Voiks tän pelata evide? Miten nää menee nää muunelmat? Hän söi vaan sen pois, okei. No, katsotaan nyt toi vuodelma. Haisi sen syö. Ei syön. Okei, ei sitten. Älä sit syö. Sit sä haluu sitä syödä, niin ei sitten. Ei oo pakko syödä. Ei oo pakko syödä sitäkään. Nappulaa. Noin ja... Tää on kuningaspeli ja... Lähettikin, ei mikä toi torni melkein jäi jumiin ja tuolta vähän se ja tonne vähän se ja sit menee tuolla läpi tuolla sotamiehellä, se on hyvä juttu, että melkein menee läpi. Oi, mä hävisin ajalla. Aika jännää. Tai silleen, kun mä näin kyllä, että mulla vähän aikaa oli, mutta että noin vähän aikaa. No nyt kyllä täytyy sanoa, että Kiialle, että aikamoinen skoori tuli tänään mua vastaan. Mutta mä en kyllä tehnyt, että noin sitä aikaa oli. Eikö se ollut 3+2 kuitenkin? Ennenkö se ei edes ollut 2 sekuntia siinä? 3+2. Eikö niin, se oli... Mä otin siis... Mähän perserkkä, sen mä sitä ajan. En muista. Niin harvoin perserkka, niin muista. Hei, Matin kyllä on voittanut tänään Megaliiga. Ihan mahtava vitsi.
Matikilla voittanut mahtavilla ja Rangersi Switchin joukkue tuli toiseksi kailla pelaajalla ja meillä on 4 ja ai ai ai. Jo, mä olin melkein voitin kaikki pelit tänään. 1909 suoritusluku. Siis se nousi siinä lopussa. Okei. Aika yllättävä se nousi, vaikka mä... Siis ei ole kyllä... Ja ei ole kyllä... Sano, koskaan en ole näin huonosti pelannut. No, jos haluu jotakin älykäs laittaa, toi laittakaa, jos ei, niin älkää laittakaa, niin mä tänään lähtee ei vessaan, mutta koiran kanssa ulos. Mutta me voitettiin. Ai, ai, ai. Tää oli ihan... En tiedä. Tää oli kyllä hyvä vitsi, tää, että me voitettiin. This was a nice joke. Yes. Mutta toivottavasti oli hauskaa. Mulla ei ollut hirveän hauskaa, mutta ai ai ai. Pitäisikö laittaa joku kommentti tänne? Kun hyvin pelaa, niin voitto tulee. Ei, tämä oli jotenkin niin epätodellista. Ei koskaan näin vuodesti pelannut. Mä ajattelin kyllä olen voitto. Hikisesti 4 pelaajalla, kun Rangers 2 pelaajalla. Melkein voitti. Tai kyllä se olisi varmaan kyllä ansainnut voiton kyllä kaiken puolin. Oho, jakka. Tää on tätä. Alright. No, mä nyt lähden tätä parantelemaan olotilaa ja pelatkaa hyvin se joukkuepeliksi tässä. Muistakaa, että tämän huonommin ei oikein voi pelata. Niin. Et nyt mä en kyllä pelannut kuin Kari Pulkkinen. Pahoitteluni Karille, kun Kari lähti pelaa ulkomailla shakkiin, live-shakkiin, niin siellä oli mun kuva hänen batchissa. Tämäkin on aika hyvä vitsi sinänsä. Mutta jos tämä oli naurettavan surkeen, kamalan, viihdyttävää, niin laittakaa peukkuun. Tämä oli ihan järkkyy tänään kyllä. Tästä ei voi muuta olla kuin yksi suunta ylöspäin. Ja suoritusluku 19.09. Ihan mahtavaa. Mä oon valmis sinä SM Liiga 1. Mä oon niin valmis. Mä oon niin valmis. Yes. No niin. Heipä hei kaikille. Ja koittakaa pelata paremmin shakkiin. Se ei ole vaikeeta.